Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Rakkaat ystävät, meidän on tarkoitus viettää kiirastorstain hartaus ja välittää se teille näin videon välityksellä. Kiirastorstaina Jeesus asettaa ehtoollisen, joka on kirkkomme sakramentti, jossa hän itse yhdistyy meihin kristittyihin yksilöinä ja koko seurakuntana. Siinä turvassa ja siinä varassa meidän on hyvä olla ja elää. Tätä hartautta sinun kanssasi on toteuttamassa kanttorina Päivi Intikka, kuvaajina Jennina Heikkilä ja Mia Törmänen, liturgina ja saarnaajana toimin minä Mikko Reijonen. Jumala olkoon meidän kanssamme. Luen evankeliumin Johanneksen evankeliumista. Pääsiäisjuhla oli jo tulossa, ja Jeesus tiesi, että oli tullut se hetki, jolloin hänen oli määrä siirtyä tästä maailmasta Isän luo. Hän oli rakastanut omiaan, jotka olivat tässä maailmassa. Hän osoitti heille täydellistä rakkautta loppuun asti. He olivat kokoontuneet aterialle, ja paholainen oli jo pannut Juudaksen, Simon Iskariotin pojan sydämeen ajatuksen, että tämä kavaltaisi Jeesuksen. Jeesus tiesi, että Isä oli antanut kaiken hänen valtaansa, ja että hän oli tullut Jumalan luota ja oli nyt palaamassa hänen luokseen. Niinpä hän nousi aterialta, riisui viittansa, kietoi vyötään silleen pellava liini. Sitten hän kaatoi vettä pesuastiaan, rupesi pesemään opetuslasten jalkoja ja kuivasi ne vyötäisillään olevalla liinalla. Kun Jeesus tuli Simon Pietarin kohdalle, tämä sanoi, Herra, sinäkö peset minun jalkani? Jeesus vastasi, tätä minkä nyt teen, sinä et vielä käsitä, mutta myöhemmin sinä sen ymmärrät. Pietari sanoi hänelle, sinä et ikinä saa pestä minun jalkojani. Jeesus vastasi, jos minä en pese sinua, ei sinulla ole sijaa minun luonani. Silloin Simon Pietari sanoi, Herra, älä pese vain jalkojani, pese myös kädet ja pää. Tähän Jeesus vastasi, se, joka on kylpenyt, ei tarvitse pesua. Hän on jo puhdas. Ja te olette puhtaita, ette kuitenkaan kaikki. Jeesus tiesi, kuka hänet kavaltaisi, ja siksi hän sanoi, etteivät he kaikki olleet puhtaita. Pestyään heidän jalkansa, Jeesus puki viitan ylleen ja asettui taas aterialle. Hän sanoi heille, ymmärrättekö te, mitä teille tein? Te puhuttelette minua opettajaksi ja herraksi, ja oikein teette, sehän minä olen. Jos nyt minä, teidän herranne ja opettajanne, olen pessyt teidän jalkanne. Tulee myös teidän pestä toistenne jalat. Minä annoin teille esimerkin, jotta tekisitte saman, minkä minä tein teille. Rakkaat ystävät, me elämme hieman erikoisempaa pääsiäisen aikaa. Me emme pääse kirkkoon nauttimaan ehtoollista. Joudumme olemaan eristyksessä. Mutta tuossa evankeliumissa kuulimme Jeesuksen seurassa olleet opetuslapset, jotka myöskin olivat eristyksissä. He pelkäsivät heitä vainoavia ihmisiä, pelkäsivät sitä ympärillä olevaa maailmaa, mikä heillä oli. Samalla tavalla moni meistä tänäänkin pelkää ympäröivää maailmaa, siinä olevaa koronavirusta, mahdollista tartuntaa, sairastumista, ehkä jopa kuolemaa. Meillä on hyvä yhteys tähän ensimmäiseen pääsiäiseen ja tähän ateriaan, jota kuulimme tuosta evankeliumista. Mekin voimme tänään uskon yhteydellä kaikkiin pelkoihimme, kaikkiin epävarmuustekijöihimme, tuskaamme, vastaanottaa Kristuksen, joka sanoo, että älä pelkää,
Raamatusta voimme lukea myöskin sanoman siitä, että Kristuksen täydellinen rakkaus karkottaa pelon. Ja sen varassa meidän on hyvä olla. Meidän on myöskin tulevassa hyvä nauttia ehtoollista, sitten kun se meille taas mahdolliseksi tulee. Vastaanottaa Kristuksen ruumis, joka peittää meidän epätäydellisyytemme. Nauttia hänen verensä, jossa on se elämän voima, mitä kuolema ei ollut saanut valtaansa. Ja näin muodoin yhdistyä häneen ja saada alati kaikessa jatkuva usko, toivo ja rakkaus. Kristuksen yhteys, joka nostaa meidät ylös tämän maailman aikana ja myöskin aina kuolemassa. Rukoilkaamme. Pyhä Jumala, Jeesuksessa rakas Isä, kiitos siitä, että olet antanut ehtoollisen meille yhteysateriaksi kanssasi. Katso meidän pelkoihimme, katso meidän syyllisyyteemme, kaikkeen synnin seuraukseen meissä. Anna meille anteeksi ja anna meille armosi ja rakkautesi voimaksi jokaiseen elämän päivään. Avaa meidän sydämemme kiittämään elämästä, yhteydestä kanssasi ja lähimmäisistä. Opeta meitä näkemään toinen toisemme, huomaamaan toisemme kärsimykset, huomaamaan toisemme ilot ja jakamaan asioita niin, että kärsimykset vähenevät ja ilot lisääntyvät ja jakaantuvat. Kiitos kaikesta, mitä olet puolestamme tehnyt. Nimessäsi, aamen. Ottakaa vastaan siunaus. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhaa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Thank you.